No niin, ilta ja terveisiä kaikille, jotka otettiin yhteiskuvaa tänään, jotka tuli morjestaan. Terkkuja kaikille tossa ja suihkus on käyty ja tuli kyllä hyvä pyöräilylenkki. Tuli ihan mahtava pyöräilylenkki tänään vedetty ja sit tuli ihan mahtava lenkki. Mahtava pyöräily, sitten mun pitäis toi salatti, mulla on salattitarpeita täällä taas. Oli salaattiaineksia. Salaattitarpeet olisi täällä, sit siihen olisi tommonen tällainenkin siihen sitten salaattitarpeisiin ja mustia oliiveja, tomaattia ja tällaista olisi tohon salaattiin. Salaattiin, tässä on tää viimeinen salaatti, mitä mä syön tän lopun. Tää on tää vanha salaatti. Miten joku enää luikaus tota vanhaa salaattia jäljellä? Vanha salaatti, mä syön sen loppuun tosta ja sillä mennään ja salaattin kanssa mä otan kyytipojaksi tästä herkun tästä nyt ensimmäisenä, kun janottaa siihen malliin. Ai ai ai. ES. Ja näin. Ja tosta yksi karjalanpiirakka. Äsken mä söin ennen kuin mä menin suihkuun, niin kaksi karjalanpiirakkaa. Ja vähän kukkosuosia ja juustoa. Vetäsin naamariin ja tällaista. No kyllä mä yhden semmosen leivoksen jäätelön söin, mutta kun tänään pyöräiltiin siihen malliin, niin ei haittaa, kun syötiin leivosia jäätelöä, kun tuli semmoinen pyöräilylenkki tänään, kun meni vähän pitkäksi pyöräilykin tossa ja tällaista, niin mä jatkan tästä iltaa ja pitäis katsoa vielä hetken päästä, alkaa katsoa tällaista leffaa hetken päästä. Tämmöistä oi! Tällaista elokuvaa ihan hetken päästä. Ja niin. Tässä elokuvassa sukelletaan pintaa syvemmälle. Tämmönen. Lähdetään katseleen ihan just. Ja sitten mä en hirveesti, pyöräilystä ei nyt hirveesti oo materiaalia, kun meikäläisellä on GoProsta akku loppu. Niin. Meikäläisen GoProsta taas akku loppu. Se on aina kun mä lähden pyöräilemään tai johonkin akku loppu, kun ei sitä muista katsoa, että onko siinä virtaa, niin sit joutuu tällä varavirtavehkellä tällä Sport Denver kuvaan tällä jonkunlaista pätkää, kun tässä riittää akku. Mutta kun se taas tuossa GoProssa, niin oli taas tyhjen, se oli taas itsestään vilkuttanut akun tyhjäksi, oli itsestään akku taas tyhjentynyt GoProhon, niin ei voi mitään. Semmosta se on. Se pitäisi tarkistaa, että siinä on akkua, mutta kun en ole muistanut tarkistaa, kun se on ollut kassissa ja muualla messissä meikäläisellä, niin sit on vilkutettu akku, nyt akku on vilkkunut tyhjäksi siitä. Mutta ei muuta, ei tämmöstä. Hyvää perjantaita ja oikein hyvää viikonloppua kaikille. Tästä se lähtee näihin kuviin ja näihin tunnelemiin. Itse tuli hyvä pyöräily, ihan uskomaton hieno pyöräily. Kunnon pyöräilypäivä oli tänään, ihan uskomaton. Se oli 5/5. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä tähän. Maistus varmaan sullekin.